iltana tapahtuu. Urheile vai juoma? Lähdetään menee muuten nyt pelaa. Katsotaan kaksi, kaikki on paikalla. Nyt on järskyy. Matkalla Seinäjoelle, niin kerros vähän miten tää matka tulee etenemään. Tähän etenee hyvin, että mennään tuonne Keuruulle ja otetaan joukkojohtaja Jarski siitä kyytiin ABC:ltä ja sen jälkeen mennään syömään ja vedetään akut täyteen ja sen jälkeen tullaan Räksäkään huilaan bussiin ja hetken päästä ollaankin Seinäjoella. Tänään sattuu olemaan mukana pelaajien lisäksi vaan kaksi toimihenkilöä, niin mitenkä meinasit pärjätä? No hyvin menisin pärjätä, että joskus sattuu tämmöisiä tilanteita, kun ihmiset pitää käydä töissä ja osaa myös synnyttämässä, että kyllä Juusolle ja Paulalle vaan onnittelut pienestä hirvivasasta, joka tänään tuli maailmaan. Elikkä nyt mennään vähän pienemmällä rosterilla, mutta onneksi toi Johnny tulee tuolta reissun päältä suoraan Seinäjoelle, että on meillä kuitenkin väkee ihan hyvin sitten siellä kohteessa. Mites pärjää täällä tämmöisenä konkarina näiden poikien kanssa yksinään reissussa? Että no, kyllähän se elämä vähän opettaa, onhan se tietysti kestämistä siinä aika levotonta sakkia, mutta eiköhän tätä kokemuksesta jotain hyötyä ole ja pistetään vähän poikiakin ajattelemaan tosiko palaverata, että jospa sieltä jotain ajatuksen tynkääkin tulisi. Miten nämä vieraspelireissut eroaa noin niin kuin kotipeleistä? No näissä on tietyllä tavalla jopa etunsakin, että kun varsinkin tämmöiset arkipelit, että kaikilla on ne omat hässäkkänsä työt ja opiskelut, niin niistä on pakko irtaantua aika monta tuntia ennen peliä, että keritään ja päästään tavallaan niin kuin bussiin rauhoittumaan ja tässä sitten pojat kokoontuu ja lähdetään poikaan kanssa matkalle, niin se tietyllä tavalla tiivistää sen päivän ja valmistautuminen matsi alkaa jo huomattavasti aikaisemmin kuin arkipelinen kotona. Pelit käynnissä. Kantonen vie tänkäni. Hyvä, että kerroit, että katsoja ei ehkä ymmärrä muuten, että tässä on korttipeli käynnissä. No niin, Hessu, istut täällä takapenkillä, niin voisitko kertoa, miten nämä istumapaikat määräytyy täällä joukkueessa? No, aluksi mä istun. Paikat nyt vaan on täällä tälleen, että säkin istuu tuossa. Muut ottaa paikat sieltä, mistä sitä saa. Olisiko tänne takapenkille esimerkiksi Kantosella asiaa? Ei oo. Oli SPVKC ennakossa, niin virkattu nuorten maailman mestariksi, niin minä vuonna voitit. Itse en muista, että olisi ikinä ollut pohjalla leirilläkään. Tätä on pakko kysyä SPV-tiedotuksella. Toi Kantosen pojan somen käyttö lähtenyt hieman lappaasesta. Tässä täytyy alkaa kohta tekemään jotain isompiakin ratkaisuja sen suhteen. Kaikilla on sen verran paha mieli tästä aiheesta. Nyt pitää tehdä jotain. Kiki on mennyt tänään taas neljään töihin. Toimiiko jalki, kun ollaan takas joskus kahden aikaa, niin 12 tuntia unta. Tärkeitä asioita pitää käydä läpi, vaan ikäviäkin asioita. Kantosen poika, niin ei varmaan huomannut, että on lähtenyt tuo somehomma vähän käsiin. Ja tiedätkö mikä tää on? Tämä on väliintulo. Interventio. Elikkä kun on tässä poikien kanssa mietitty, että olisiko se 38 000 Snapchat-viestiä vähän liikaa jo pari vuoden sisällä, niin me on tultu siihen tulokseen, että meidän pitää ottaa tuossa puhelin pois tämän matkan ajaksi. Pystyt sä? Tehdään diili. Kiitos. Ja niin tästä... Älä rähise! Miksi sä oot ilmoinen täällä jonon perällä? Ikäjärjestys.
Soititte teidän jälkkäri ennen ruokaa, niin... Mitä mieltä sä oot tosta ikäjärjestyksestä? Kysyt säkin. On siellä pieniä siirtoja. Pitkä poika otti 2 laatetta, niin... Tää, täytyy kysyä tässä vaiheessa, että saatko sä sitä ruokaa kotona ollenkaan? No, kiloja on saatu. Seppo piti tuossa vähän joukkoille palaveria, niin mitä sieltä jäi niinku käteen? Että YV:llä on eri äijät kuin AV:llä ja jos tulee rankkareita, niin saan istua ihan rauhassa penkin päässä. Mitenkäs on muuten? Tiistai-ilta, SPV Happee, Suomen kappi, minkälaisia tunteita herättää? Vasta 9. kerta vuoden sisään, kun pelataan SPV:tä vastaan, laskee kaikki kilpailut mukaan, niin tuota... Enemmänkin voisi olla joka toinen peli aina SPV:tä vastaan, niin tulisi hyvää rytkettä. Kyllä siellä varmasti mielipahaa taas aiheutuu puoli jos toisi. Löytyisikö tälle illalle ketään tanssikumppania SPV:n puolelta? No, kyllä ainakin tota, toivottavasti Härköstä ja Kohousmikkoa harmittaa pelata mua vastaan, se on tavoite. Että jos samaan aikaan kentälle satutaan, niin toivottavasti ei hymyilytä hetkeäkään. Muistakaa Mikko, niin, Mikko on siinä, se on voisalta melkein 0.5 cm tarkkuudella. Sen paikka on siellä, että se sitten, se ei siitä paljon. Mä oon sitten koko ajan kiinni siitä. Niin. Meillä ei hirveetä hätää ketään vastaan ollut puolustuksessa, että mä uskon, että näin. Se ei näkyy hirvitähtärin jälkeen se paras paikka palaa. Onko buttiista? Joo, nyt on alkamassa alkulämpö buttiista, nuoret vastaan vanhat. Kyllähän sen tietää taas miten käy. Tonto, miten kävi peli? Alkulämpö peli. Oli kenelle lampot? Meikäläisen. Hullu hieman ilossa!
Kapin pelin Seinäjoella tiistai-iltana SPV:tä vastaa. Nyt tuossa neljänen ei paljon ole valitsemista. Mun mielestä oli siinä mielessä, että oli niin kuin hyvä joukkueesitys. Ja sillä tavalla, että siinä sitä peluttamista pyöritettiin kanssa aika lailla ja sekoitettiin. Ehti jo omaa peliä, ei ihan hirveästi, mutta kaverin peliä jonnin verran. Ja siinä mielessä aika hyvin tuota hoitelee toi homma. Ja sitten ei pahempaa mussu tuosta pientä natinaa, mutta kuitenkin se... Kuuluu asia. Joo, sehän kuuluu. Se oli tuomarat oli hyvin. Totta kai pikkuna siinä kuuluu, mutta sille, että se pysyy niinku aitoissa. Se on ihan pitkään leikkoa. Jahas. Kello lähenee 10 ja ollaan vieläkin Seinäjoella syömissä. Pitkällä pojalla toinen lautasellinen menossa. No niin, taas voitto SPV:stä selvä numeroisi lukemi, millä miettelä näin matsin jälkeen. Aika rutiinipöllä, jos pöyrässä päin. Joo, tosissaan heilauttelit verkkoja taas tänään. Lupasit kyllä ennen matsia, että noin hiukset lähtee pois, jos verkko heiluu, niin pitääkö tää paikkansa? Pitää, ehdottomasti. Jo vähän aikaa tullut heilautettua maalia, niin on vähän kasvanut takaa mulle. Mennäisitko minkälaisen tyyliin, että tommosen kaasalaisen mikrofonin vai ja jotain muuta. Ehkä tommonen jalkatukimainen siili. No niin, Kantone. Mä vietin alkupelireissua puhelin pois ja kerkisit olla 6 tuntia ilman puhelinta, niin menikö tunteisiin? No meinas mennä pikkusen oli 2012 vuoden jälkeen, niin ekaa peliruokaa, minkä söin niin ilman puhelinta. Ja sit kun päästiin hallille, niin en saanut ottaa yhtään snappia, niin oli aika paha. Mutta sit kun siinä sain mailan käteen, niin kyllä se sit unohtui. Elää jauho, asteikolla 1-10, niin kuinka kuumana kävi? No ehkä 8,5 oli siinä hallin pihassa, mutta onneksi se nyt saatiin. Niin... Ukko kävi käsiksi muhun ihan fyysisesti, kun ei saanut puhelinta. Mitäs siellä some vastaava? No pitäis tässä, just päivittelin firman Instarallin ja ketään brändi yllä ja ketään hyvää pöhinä päällä. Meinaisko somekuningas Kantonen vietto somevastaavan paikan milloin? No me ollaan sitä kaupungas kimppaa tehnyt, että mä oon vähän vinkkejä kertonut siihen hommaan. Ihan hyvin on mennyt. Ja poikki, uusi väärä vastaus. Näyttäisi siltä, kun selvitettiin tuo SPV, niin että tulisi O2-pojat vastaan, niin mitäs ajatuksia se herätti? No, ihan kivoja ajatuksia, että toivottavasti yleisö löytää hallille kiihkeeseen derbyyn ja Mannisen Makelle semmosia terveisiä, että jos se jala käyrä lähtee mailasta vähän pois, niin lähtee mittaukseen siinä. Ja Tikkasen Henrille semmosia terveisiä, että saataan yhden jousipyssyrannarin kihauttaa. Hui! Kohta käännetään Monnarin pihaa. Jalkis kello on kohta 1, niin monta tuntia niin oot jo töissä. Viisi tuntia. Kantone, monta tuntia niin oot koulussa. Jos 12 menis syömään ja kattois sen jälkeen sitten yhden iltapäivän luennon. Ei hommia! Antsikkaa! Käyt kotto viemässä. Haista paperi. Niin.